Moikka! Tällä videolla tsekataan, että minkälainen kiesi menee kubelle. Mä kerron vähän tässä jossain vaiheessa, että miten päädyttiin tämmöiseen ja miten kube innostui. Mutta ihan ensimmäiseksi mä käyn hakemassa tuolta rengasliikkeestä kyseisen auton ja näette heti alkuun sitten, että minkälainen peli on kyseessä. Hoidetaan tänään vielä valmiiksi, eli käytetään leimalla. Jussi tulee tänään käymään ja tehdään sitten paperihommat ja saadaan sitten peltikilvet siihen kyseiseen autoon ja saadaan luovutettu se Jussille. Ihan ensimmäiseksi mä kävin tuossa aamulla vielä kaupan kautta hakemassa tuommoisen työntöjousen. Mä kokeilen sitä tuohon omaan autoon. Eli tosiaan käsijarrun nupin se jousi, mikä työntää kautta lukitsee sen sitten ja pystyy vapauttamaan sit nupista, niin siinä ei ole tällä hetkellä sitä, niin se joutuu tekemään manuaalisesti. Niin, kurkataan se tuosta nopea. Eli tässä on nyt tää nuppi niinku manuaalisesti. Eli se ei lukkiudu, koska se ei työnnä tätä ylös. Niin tän joutuu manuaalisesti lukitsemaan. Eli sitä käytännössä luisuttelussa käytetty, että se on helppo vaan nykästä kahvasta. Niin tonne tulee se jousi väliin. Eli toivotaan, että se on nyt sopiva tonne. Nupin tosta työnsin kierteelle ja nyt mä kiristän sen tohon. Eli nyt se on pyöritetty pohjaan. Ja nyt se niinku lukitsee sen ja painamalla vapautuu. Noin. Eli pieni homma tosiaan, työntöjousi siellä työntää tuota nuppia, sit se lukitsee sen rattaan tuolta ja tosta vaan vapauttaa. Joo, eli mä kävelen nyt tästä tuonne rengasliikkeeseen hakemaan autoa. Ja kyseessähän on siis tuossa 9293 valmistettu yksilö. Ja ei ole meidän kautta käsittääkseni tullut toista vastaavaa. Tai voisin väittää, että ei ole tullut. Ja täällä kyseisellä yksilöllä on ajettu semmoset 52 000 kilometriä, mikä on todella vähän tommosessa autossa. Kyseessähän on siis 2-litrainen bensakone, 4-vaihteinen automaattiaski. Ja näette ihan kohtapuoli, että mikä auto kyseessä. Ja semmoset 114 heppaa tässä pitäisi aika lailla olla. Eli tässä vaiheessa kysymys kuuluu, tuliko kubelle hiase Japanista? Ei tullut hiase, tuli Tavneis. Näette ihan kohta, mikä se on. Elikkä Toyotan malli, Tavneissi ja törkeä siisti peli. Nyt on avaimet saatu. Nätisti lähti käyntiin pakkaskelillä. Tsekatkaa, mä en tiedä näettekö te, että sä oot tästä tätä kuvaa, mutta tää on ihan hiton lepposa peli taas. Katsotaan jos me tosta. Joo, tähän saa ihan tämmösen bussikuskiasentoon. Kattokaa noita kattoikkunoita. Mä näytän teille ihan kohta puoli, että minkälainen peli on kokonaisuudessaan. Mä ajan tän tonne talolle sisällä ja sitten tsekataan yhdessä. Joo, eli Toyota Tavneissi. Katsotaan vähän ulkoota. Pientä kolhua löytyy, mutta tän ikäisessä autossa aika normaali. Tässä autossa on sitä jotain. Kyllä te nyt näette. Siitä nyt näkee aika lailla ulkoota, että minkälainen peli on kyseessä. Yhdellä puolella on liukuovi ja kurkataan vähän sisällä. Siellä on nyt noin kesärenkaat kyydissä. Keskirivipenkit tässä kääntyy selkämenosuuntaa sekä kasvat menosuuntaa ihan kuin mipaa haluu. Tää on niinku keikka-autona ihan helvetin jees. Täällä on noin kattoikkunat yhteensä 6 kappaletta. Tsekataan, mennään tänne sisälle. Tuosta edestä löytyy kuskin ja apukuskin puolelta kattoikkuna keskeltä täältä takaata. Ja nää kaikki saa tälleen niinku piiloon. Eli tänne saa niinku oikeesti sitten vähän sitä pimeyttä ja tarpeen mukaista valoa sitten kun haluu. Ja tässä kun olisi tummat ikkunat ja valoa haluu, niin sit vaan avaa noi kattoverhoukset tosta. Vitsi mä fiilaan tästä autosta. Tätä kun vähän laittaa ulkopuolisesti, vähän vannetta ja en tiedä tekisikö alusta puolelle edes mitään, mutta taisi ihan törkeä siisti. Ja ihan varmasti että tässä tulee siisti peli. Jussillakin on varmasti suunnitelmia tämän suhteen. Tarpeen mukaan sitten itse jeesaan kanssa. En mä tiedä vaatiiko tää nyt ihmeempää esittelyä. Täällä on niinku ihan hyvin tilaa. Mä en tiedä, että tän nyt saatusta vielä tonne taaksepäin. Tosta kun ottaa noin
renkaat pois, niin noi menee tosta eteenpäin. Ja tää on kyllä niinku leppossa kiesi ihan normi kruisailuun ja sitten keikkailuun. Että on tota, tää on tämmönen minibussi. Tää on niinku oikeesti tosi makea. En mä tiedä, tää pitää nähdä ja kokea, että minkä näköinen tää on. Mut tässä potentiaali ihan kaiken näköiseen. Ja tämähän on ihan takavetonen, eli siinäkin on hyvät puolensa, niin voi Jussi vetellä talvella vähän lintaa tällä. Moottorihan tässä on tuolla penkin alla, ei ole tuolla konepellin alla niin sanotusti. Tästä tulee vielä jotain törkeä siistiä. Nämä kattoikkunathan tästä, osat aukeaa, keskimmäiset aukeaa ja sitten nämä etumaiset. Niin kesällä on kyllä mukava sitten tuulettaa tota kautta, niin on kyllä makea. Käytetään se sitten vielä leimalla ja sen jälkeen puunataan ja pyritään toi Jussi hakemaan kies. Sitten on niinku mainitsemisen arvoisia lisävarusteet. Sähköpeilit, keskuslukitus, sähköikkunat edessä, ilmastointi taakse sekä eteen. Täällä on niinku taakse erikseen. Saa toki ihan vapaasti kommentoida, että mitä mieltä te olette tästä autosta ja mitä fiilaatte. No niin, Jussi tosiaan tuli ja tehtiin paperihommat ja Jesse lähti hakemaan kilpiä. Nyt me lähdetään yhdessä koeajaa kyseistä autoa ja... Minä hyppään puikkoihin. Tai siis sen puikkoihin vaan kyytiin. Avataan eka ovi ennen kuin hypätään kyytiin. Jussi vetelee tosta auton ulos ja hypätään kyytiin ja käydään jossain pyörähtää. Tää on just semmonen mitä Jussi tarvii. Se näyttää ehkä videolla niinku isolta, mutta se on oikeesti pieni. Kyytiin vaan. Mä ajattelin, vois kysellä Jussilta muutamia kysymyksiä tähän autoihin liittyen. Ja tota, ihan ensimmäiseksi mä ajattelin kysyä, että missä Jussi sai niinku innostuksen näihin japanilaisiin autoihin. Ja just niinku tän tyyliseen, minkälainen sul tuli just niinku alle. Näissä on vaan jotain sitä kaikkea muut kuin sitä tavallista. Eli nää on meille aika eksoottisia. Ja sit näissä on jotenkin ominaisuudet on aina kohillaan. Ja just tää kyseinen auto, niin tää on niin spessu vaan jotenkin. Tää on tämmönen kasari, retrofuturistinen, skifihenkinen, se on skififriikki, niin jotenkin nää menee samassa maailmassa, jotenkin toimii vaan mulle. Ja ehkä just se, että näinkin vanhassa autossa on täällä erikseen just eteen taakse ilmastoinnit ja jopa sähköikkunat ja tällainen 92 auto. Jotain näissä on vaan niin spessua, että imas meitsin tähän maailmaan hunan mukaan. Eli kyseestä, että mikä auto sulla oli niinku alla, kun sä kiinnostuit jonkinnäköisestä niinku harrastelusta autosuhteen, eli auton laitosuhteen? Meillä oli silloin kai vaan tommonen Ford Focus Farkku perheautona. Se oli vähän niinku, se on meillä vieläkin family-autona, mutta ostin se vanhan Mersun, mikä mulla oli. Mikä on Hakunella Killan levyn kannessa ja siihen aikoihin niin kiinnostui kunnolla tavallaan tai päätti, että aikoin nyt rupea tekemään jotain autojen parissa, koska koko elämä on kiinnostanut autot ja ei ole ikinä oikein ottanut aikaa niille ja silloin kun mä sen Mersu ostin ja sitten se vanha auto vibin tunsi, niin jotenkin siitä se lähti hunnalla kääntiin. Sitten sitä rupesi enemmän tutustua kaikkeen automaailmaan autoihin ja ajautui näiden japanilaisten autojen pariin, koska niissä on jotain, mikä vaan natsaa itsellä hyvin. Kyllä varmasti moni teistä haluaa tietää, että miten tulevaisuuden suunnitelmia Jussilla tämän auton suhteen, niin oot sä ehtinyt miettiä, että mitä ajatuksia sun loisten suhteen? Kyllä mulla on tänne mielessä väri ehdottomasti pitää vaihtaa ja katsotaan, me saadaan jotain makeet kanssa ja värin lisäksi, mutta uudet vanteet menee heti alkuun. Katsoa nyt kun päästään pajalle, että mitä me kaikkea keksitään. Äijä saa tulla jeesaamaan kanssa. Asia kerrallaan etenee ja sille nämä autot rakentuu. Yeah. Ja tosiaan Kubelt tuli, eli Jussilta tuli se biisi Kube 100. Ja siellä mainitaan, että haluu hiasen Japanista. No hiaseen nyt ei tullut, tuli Tavneissi. Olin jutellut sitten Jussin kanssa ja saanut aika paljon selkoa, että se fiilaa tämän tyylisistä autoista, tämän mallisesta, tällaisista kattoikkunoista ja tämmöisistä herkuista, mitä näissä on. Ja me itse asiassa sitten Jallen kanssa puhuin, eli mun pomon kanssa. Jalle sitten oli huutanut yksi päivä tämmösen vähän ajetun ja sitten mulla tulikin mieleen, että vois tarjota tätä Jussille, että hei kiinnostaako tällainen, että nyt meillä on niinku tulos tällainen. Ja Jussi oli ihan heti messissä, että totta kai hän haluaa ja on niinku ihan messissä hommaamassa tän.
Ja nyt se olisi niinku siinä 3 kuukautta siinä ainakin meni, niin tuntuuko se pitkältä ajalta odottaa? No totta kai se sinänsä tuntuu, että kun jotain haluaa ja joutuu odottaa, mutta toisaalta tässä on tehnyt niin paljon kaikkea muuta, että se menee sitten se odottaminen siinä sivussa. Et kärsivällisyyttä metsiltä aina löytynyt, että jos tietää, että joku on tulossa tai joku on mahdollista, niin sitten kyllä sitä jaksaa aina odottaa. Hyvää jaksaa aina odottaa. Viime yö oli kyllä vähän semmonen, että ai hitto, jos tänään natsaa, niin miten mä pystyn nukkumaan. Nyt on ihan siisti homma, että saatiin tää jävälle alle ja mennään seuraavaan kysymykseen. Minkälaiset fiilikset sulla oli silloin pari viikkoa taaksepäin, kun sä kävit ekaa kertaa koeajamassa tätä kyseistä autoa? Tärkein hyvä fiilis, ja kun näki ekan kerran tämän auton, niin pääsi hyppää tänne kyytiin, niin kyllä se tuntui ihan uskomattomalta, että tää on oikeesti nyt täällä. Mä oon kattonut vaan sitä kuvista ja mä en oo ikinä nähnyt tämmöstä autoa oikeesti niin kuin tällä fyysisesti. Hyvä fiilis, huhhuh. Ja minkälaiset fiilikset nyt, kun auto on sun ja nyt sulla alla? Vaikea kuvailla. Tässä on niin fiiliksi. Tekee mieli vaan painaa joka nappi ja painaa kaasun pohjaa. Eipä oikeestaan. Mä hyppään tosta pihalle ja katsotaan, miten tämmönen takapotku lähtee tossa lumen päälle. Tsemppi. Ei, siinä lähdetään takas talolle. Jussi heittää mut sinne ja pääsee sit jatkaa matkaa ja fiilistelee autoa. Ja makee homma, että saatiin Jussille just tämmönen kiesi, mitä se on halunnut. Nyt Jussi lähtee tosta matkaan. Se on siis tosiaan, tää on joku alle 4,5 metriä pitkä. Niin sinne lähtee. Erittäin isot onnittelut uudesta autosta Jussille. Ja tosi makee juttu, että saatiin meidän kautta sulle tommonen japski-auto alle. Ja jos sua just kiinnostaa niin japanilaiset tuontiautot, niin meitä löytyy semmoset 70-80 autoa tällä hetkellä tontilta. Ja jdmoutlet.fi, niin sieltä löydätte autoja. Ja jos ei ole varastossa sopivaa kiesi just sulle, niin me kyllä järjestetään sulle semmonen Japanista. Siellä parhaillaan nettiautopuolella yli 50 autoa ja enemmän on sitten tontilla. Semmonen kiesi tosiaan Kubelle tuli Japanista, ja siinä on sitä kaikkea muuta kuin tavallista. Ja autosuhteen tullaan varmasti näkemään jatkossa muutoksia, ja tullaan varmasti näkemään se tällä kanavalla, että mitä kaikkea se sitten jossain vaiheessa on tehty. Laittakaa ihmeessä omaa mielipidettä tänne kommenttikenttään, ja ensi viikolla tulee sitten taas uusi video, ja me nähdään sen parissa. Ei muuta kuin hei, kaikkea hyvää, ja nähdään ensi viikolla.